Tuo edellinen laulu, jonka tuossa ristinkantajina lauloimme, sen tekee Jeesus. Eli syntien murjaman kulkijan sylinsä sulkee hän, alkaa tämä laulu. Se on elokuvasta Tauno. Se on meidän seurakunnan ja ystävien yhdessä tekemä elokuva. Ja 50 henkeä oli sitä elokuvaa tekemässä. Ja jos et ole sitä vielä katsonut, niin se löytyy meidän seurakunnan kotisivulta. Länsi-Päijänteen seurakunta. Ja sieltä kotisivulta etsi sellainen osasto kuin galleria. Ja sieltä tulee sitten kuva, jossa on sitten lukee, että Tauno. Se on tämä Keijo ja Soili ovat siinä kuvassa ja he ovat siinä pääosissa. Ansiokkaasti esittävät Tauno Keltakangasta, jyväskyläläistä evankelista, joka eli aivan ihmeellisen elämän. Kannattaa katsoa, se on ihan totta, se elokuva, se ei ole keksittyä tarinaa. Yli 70 vuotta sitten ensimmäisen kerran Haukivuoren suojapirtissä todistin ja seisoin silloin. Suojapirtti oli täynnä ehkä 200 henkeä. Virkistyspäivät oli Haukivuorella. Ja minun pyhäkouluopettaja sitten kotikylän kristitty mies sitten oli järjestänyt silleen, että Vertti todistaa tänä iltana ja niillä siinä sitten kävi, että minä sen väen edessä seisoin ja kerroin, että minä olen etsinyt elämään sisältöä ja merkitystä ja löysin sen Jeesuksen ristin juurelta. Ja sitten se päättyi itkuun ja minä menin takaisin sitten paikoilleni. On ilmoitettu sellainen otsikko, se ei ole julkisesti kai ollut, mutta seurakunnassa on se ilmoitettu,
että tämän illan aiheena on kihlaus. Ja tämä vertauskuvallinen, allegorinen maininta ja Jumalan julistustapa puhua vertauskuvin, niin se löytyy jo sieltä Vanhan testamentin puolelta. Ja Raamattu on täynnä vertauskuvia. Ja kun tämän aiheen sydämelleni sain, niin minä rupesin tutkimaan sitten, että minkä kohdan siinä ottaisi nyt sitten esille, niin se lähti Mooseksen kirjoista sieltä alusta ja päättyi sitten ilmestyskirjan viimeistä edelliseen lukuun, sinne 19 lukuun. Että nyt teillä on tänä iltana aiheena koko Raamattu. Ja olen koittanut soveltaa tämän sillä tavalla, että sain veljeltä kellonlainan, kun mulla ei sellaista nykyään ole, niin minä yritän seurata, että en menisi liian pitkään. Ja kyllä minä sitten huomaan, jos joku nukahtaa, niin silloin jo arvaan ainakin sitten lopettaa. Mutta lähtökohdaksi otetaan kuitenkin 2. korintolaiskirje ja 11. luku ja sieltä 1. ja 2. jae. Kumpa sietäin sitten minulta hieman mielettömyyttä, ja kyllähän te minua siedättekin. Kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Olenhan kihlannut teidät yhdelle ainoalle miehelle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Nämä sanat ovat apostoli Paavalin sanoja korintolaisille. Ja aika hyvin hän aloittaa tämän, minusta sopii hyvin, kun hän sanoi, että sietäisitte minulta hieman mielettömyyttä. Minä olen joskus sanonut veljille täällä, johtaville veljille, ainakin Juhanalle olen sanonut, että silloin kun minä rupean höpöttämään, niin silloin kutuu minut puhujan paikalta pois. Mutta nyt tämä aihe, joka mulla on, niin tässä on myöskin sellaista, joka on ehkä jonkun mielestä vaikeampi ymmärtää, mutta Jumala antaa siihen kyllä sitten vastauksen, kun Herran eteen asetumme. Paavalin kutsumus oli olla pakanoiden apostoli ja hän itse oli juutalainen mies. Ja hänen tehtävänsä oli julistaa evankeliumia Jeesuksesta. Ja hän sai sen voimallisella tavalla, niin kuin me kaikki muistamme, kuinka hän Damaskon tiellä kohtasi Jeesuksen, jota hän oli vainon mielessä niin kulkemassa vainoamaan kristittyjä kotipaikkansa ulkopuolelle. Ja Jeesus kohtasi siellä hänet. Ja sitten näihin hänen pelastuskokemuksensa yhteydessä, niin Jumala myöskin puhui palvelijansa kautta ja sanoi, että minä tulen Paavalille osoittamaan, kuinka paljon hänen pitää kärsiä minun nimeni tähden. Aika erikoinen lähtökohta lähteä Jeesuksen palvelijaksi. Ja hänellä oli nyt tämä sanoma, että minä olen teidät korintolaiset evankeliumin sanomalla kihlannut
yhdelle ainoalle miehelle morsiameksi, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Jeesuksen ilmestyminen meidän elämäämme. Nyt puhun erikoisesti sellaisille henkilöille, jotka ovat ottaneet Jeesuksen vastaan. Mutta sinä pääset mukaan, jos et ole uskossakaan. Ja tämä kuuluu myöskin meille uskoville. Siellä apostoli Paavali puhuu Areopagilla ulkoilman kokouksessa. Hän sanoi, että nyt Jumala tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Nyt ei ole erotusta uskovaisen eikä ei-uskovaisen välillä, vaan uskovaisetkin me joudumme tarkistamaan usein suuntaan, katsomaan kompassiin, Jumalan sanaan, onko minun elämäni linjassa Jumalan sanan kanssa. Ja siellä Jumalalle antautunut henkilö nöyrästi rukoilee, jos minun tieni on vaivaan vievä, johdata minut iankaikkiselle tielle. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja nyt ne, jotka eivät ole tielle vielä tulleet, niin voi ottaa Jeesuksen vastaan ja lähteä tälle tielle. Ja uskovaisina olemme itse kukin taivaltaneet tätä tietä, kuka pitempään, kuka lyhyemmän aikaa. Ja apostoli tästä tämän vertauskuvan mukaan sitten puhuukin, että mihin saakka kukin olemme ehtineetkin, kunhan vain kuljemme samaa tietä. Ja nyt ei tässä erotella sitä, että kuinka hengellinen, kuinka syvällinen, kuinka suurta viisautta omistamme, vaan tässä on yksinkertaisesti vain kysymys siitä, olenko tiellä. Ja tämä tie on sellainen, että tämä etenee eteenpäin ja myöskin tämä vertauskuvat osoittavat, että Jumalan tien kulkeminen on myöskin kasvamista. Kaikilla tavalla ja kaikilla alueilla kasvamista, pyhityksen kasvamista ja hedelmän kasvamista ja hedelmän kypsymistä ja niin edelleen. Nämä kaikki ovat meille tuttuja. Ja tämä morsiamen kutsuminen, kun on toteutunut, niin siinä ja on morsian myöntänyt minä tahdon, niin ihminen uudesti syntyy uskon kautta Jeesukseen. Ja usko on se ammennuskauha, jolla Jumalan maailmasta, Jumalan elämästä, Jumalan sanasta ammennetaan meidän henkilökohtaiseen elämään voimaksi, viisaudeksi, näkökyvyksi, ravinnoksi, missä ikinä tähän vaellukseen ja kasvamiseen tarvitaan, niin se tulee uskon kautta Jeesukseen ja hänen kanssaan vaeltaa. Ja niin kiinteästi, että on aivan Jeesukselle eroitettu, kihlattu. Kihlattu ihminenhän on sellainen, että se on julkisesti tunnustautunut. Morsian tunnustaa ylkänsä. Ylkä tunnistaa ja tunnustaa morsiamensa. Kumpikaan ei häpeä toistaan eikä mene toiselle laidalle katua, jos
hän tulee vastaamaan. Hänellä on koko ajan, rakastuneella on koko ajan ikävä kohdata rakkaansa. Se on morsiamen mielenlaatu. Halu kohdata morsiamensa. Tässä on ollut hyvin paljon näiden meidän elinvuosiemme aikana, jotka olemme nyt jo korkeammassa iässä, on nähty valtava muutos tästä vihkiytymisasiassa. Ja ihmiskunta on luopunut tästä avioliittoon verrattavasta suhteesta Jeesukseen ja Jumalaan. Jo Vanhan testamentin puolella oli muun muassa Hesekiel 16, ihan kotiläksyksi antaisin sen Hesekiel 16. Siellä Jumala puhuu Israelille ja siellä Jumala puhuu, kuinka pyysin sinut hyljättynä, verissäsi, likaisena, pesemättömällä. Sinua ei ollut suolalla hierottu, eikä öljyllä voideltu. Mutta minä sanoin sinulle, sinä saat elää. Ja minä otin sinut huomaani. Uuden liiton seurakunta on esikuvien mukaan ja selvästi suorasanaisestikin puhuttuna, niin se on Jeesukselle kihlattu ja vihitty morsiussielu, yhdelle ainoalle miehelle kihlattu. Ja tuossa Hesekielin kirjassa mainitaan, kuinka Israel, kun tuli hoidetuksi ja kasvoi ja aikuistui ja hänestä tuli aikuinen nainen ja vielä ylistää siinä, kuinka kaunis hän oli ja Jumala kihlasi hänet itselleen. Mutta Israel sitten luopui ja lähti toisten miesten matkaan. Ja tämä loukkasi valtavasti Jumalaa, Jumalan kunniaa, Jumalan rakkautta, Jumalan läsnäoloa ja huolenpitoa. Kaikkea loukkasi, kun Israel oli uskoton Jumalalle. Ja määrätyssä mielessä tämä uskottomuuden tila Israelilla ja Jerusalemilla on vielä niin tänä päivänä. Sillä on tämän maailman tavat ja he hylkäsivät Jumalan jossakin vaiheessa ja sanovat profeetta Samuelille, että meidän pitää saada maallinen, näkyvä kuningas, ihan niin kuin muillakin kansoilla on. Me halutaan olla niin kuin muut kansat. Ja Samuel loukkaantui siitä, mutta kun hän meni Jumalan eteen, niin Jumala sanoi, että eihän ne sinua ole hyljänneet, vaan minuthan he hylkäsivät. Ja Jumala antoi, sanotaan, että Jumala antoi niin kuin narua ihmisille. Jumala sanoi, että kun ne kerran sitä vaatii, niin saakoot. Etsi heille, voitele heille kuningas. Ja me tiedämme historiassa, kuinka tapahtui. Ensimmäinen kuningas jo lankesi. Jälleen samalla tavalla kuin Israelin kansa lankesi, niin lankesi uskottomuuteen Jumalaa kohtaan. Ja toi oman kunniansa esille niin, että kun Samuel meni sitten häntä etsimään, niin sanovat, että se on mennyt itselleen pystyttämään muistomerkin, kun voitti amalekilaiset, niin hän meni pystyttämään itselleen muistomerkkiä ja se nyt on sillä matkalla.
tänä päivänä pystytetään muistomerkkiä tälle presidentti Trumpille. Israel, tänä päivänä aamu-uutisissa sanottiin, että Trump on Israelissa aivan kuin sellainen idoli. Ja häntä korotetaan valtavasti. Tämä on ihmisten maailmassa tällaista. Israel on kulkenut tietään ja on järkyttävää, minkälaiset kärsimykset ovat tämän luopion Israelin kärsittävänä olleet. Kun variseukset ja kirjan oppineet miehitysvallan kanssa yhdessä julistivat Jeesukselle tuomiota, variseukset ja kirjan oppineet sanoivat, tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle. Järkyttävä pyyntö. Ja Jumala antoi senkin. No, kun kerran pyydätte ja kun olette syyllisiä, niin syyllisyys palkitaan. Syyn ja seurauksen lait toimivat Jumalan maailmassa. Ja niin sitten tämä tilanne on tänä päivänä. Mutta Israelille ja pakanoille Hesekielin kirjan mukaan on sama tie. Jumala on päättänyt, että hän antaa anteeksi ja antaa tilaisuuden nousta jälleen. Ja Jumala porki vihollisuuden Israelin ja pakanotinkin välistä, purki eroittavan väliseinän. Ja nyt pakanoille ja Israelille on sama tie Jumalan yhteyteen parannuksen kautta. Vain parannuksen kautta. Ja yhdelle ainoalle on kihlattu juutalaiset ja yhdelle ainoalle Jeesukselle, Yljällemme on kihlattu pakanuudesta pelastuneet. On ihana asia, että Jumala on tällainen. Jeesus sanoikin, kun hänen opetuslapsensa kysyi, että näytä meille Isää. Niin Jeesus sanoi, että joka on nähnyt minut, on nähnyt Isän. Jumala on rakkaus. Ja niin Jumala rakasti maailmaa, että antoi Jeesuksen kuolemaan langenneiden, syntisten, haureuteen eksyneiden ihmisten elämään, antamaan tilaisuuden nousta uudelleen Jumalan rakkauden ja Jeesuksen veriuhrin kautta päästä takaisin yhteyteen Jumalan kanssa. Oi miten ihmeellistä on Jumalan armo ja rakkaus. Se on yli ymmärryksen käypä. Se on yli ymmärryksen käypä. Apostoli siinä myöskin tuo esille roomalaiskirjeen 5. luvussa, niin siellä sanotaan, että olemme päässeet sisälle tähän armoon, jossa nyt olemme. Olemme päässeet Jumalan armoon, Jumalan tielle, Jumalan totuuteen, Jumalan elämään, kasvamaan Jumalan antamaa kasvu. Ja me ollaan jokainen meistä on kasvun tiellä, mihin saakka kukin olemme ehtineetkin, kunhan vain olemme Jeesus-tiellä. Kunhan vain olet Jeesus-tiellä ja uskollinen Jeesukselle, tälle yhdelle ainoalle, joka on sinut kihlannut. Ja sinut on kihlattu evankeliumin kautta Jeesukselle. Sä olet kuullut sanoman, ottanut sen vastaan ja sanonut, minä tahdon. Ja sinä pääsit tielle. Voi valtavaa mikä armo, että tällä tavalla Jumalan armo ja rakkaus kohtaa ihmisiä. Sitten on valtava määrä
esikuvia ja vertauskuvia tästä kasvamisesta. Niin valitsin tuon Jeesuksen vertauksen Markus 13, jossa Jeesus puhuu isännästä, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa. Ja sitten odotettiin, kun kasvu alkaa. Jeesus sanoi, että ellei nisunjyvä kuole, niin se jää yksin. Mutta kun se kuolee, sen nisunjyvän kuoleman kautta sieltä tulee elämä ulos. Ja se alkaa kasvamaan. Ja vaikka se on mullan sisässä, olkoon syvemmässä tai matalammassa, kun valo, lämpö ja kosteus on sopiva, niin se sieltä kasvaa. Se nousee ylös. Ja isännän palvelijat sitten näkivät, että nyt tässä on hyvä siemen tuottaa satoa, mutta tässä on myöskin rikka kasvia, rikka viljaa. Tässä on lustetta. Mistä tämä on tullut? Niin isäntä sanoi, että sen on vihamies yöllä tehnyt. Pimeyden vallat tekevät työtä pimeydessä. Ja pimeydessä ei ole valoa ennen kuin sinne tulee valo jostakin muualta. Jeesus on meidän valomme, tulkoon tässä välillä sanottuna. Mutta sitten palvelijat sanoivat, että kun tässä on näitä rikkaviljaa, tässä on lustetta, niin tahdotko, että mennään ja kerätään se pois? Niin isäntä sanoi, että ei käy. Se on liian vaikea tehtävä teille. Ja te muistatte tämän vertauksen, kuinka se edistyy. Mutta sitten kun Jeesus selitti tämän opetuslapsille, vei opetuslapset erilleen. Ja siellä opetti erikoisesti sitten näiden vertauksien syvyyden ja merkityksen. Me kuullaan Jumalan sanaa ja ymmärretään Jumalan sanaa. Mutta vaelluksen ja elämän kokemuksen ja koetusten ja kasvatuksen kautta aletaan ymmärtämään yhä syvällisemmin Jumalan työn ja Jumalan suunnitelma meissä. Minä piirsin tähän lappuun sellaisen tälle kohdalle maailman ympyrän. Sitten minä piirsin siihen Suomen maan muotoon sen maan siihen keskelle. Ja Jeesus kun selitti tätä vertausta, niin hän sanoi, että pelto on maailma. Ja hyvä siemen on valtakunnan lapset, mutta luste on pahan lapset. Ja nyt me ollaan tässä vaiheessa. Eestiläiset sanoo, että pakanat mylläävät, kun meidän Raamatussa sanotaan, että pakanat pauhaavat. Niin minusta tämä pakanat mylläävät se on suomenkin murteessa se esiintyy, mutta eestin kielessä se on jotenkin paremmin sanottu. Me eletään hirmuisen mylläkän keskellä. Ja tämä mylläkkä oli jo Jeesuksen päivinä, ja se oli apostolisena aikana. Kun Johannes Kastaja kastoi siellä, niin hänen opetuslapsensa tulivat ja sanoivat, että se mies, jonka sinä tunnustit siellä Jordanilla,
ja kastoit hänet, niin se mies nyt kastaa myöskin. Ja kaikki menevät hänen luokseen. Ja Johanneksen opetuslapsilla alkoi mylläkää, että näinkö tässä käy sillä tavalla, että me jäähän kohta, meitä ei seuraa kukaan ja mihinkäs me sitten mennään. Isäntä kielsi palvelijoita, että ette saa mennä. Että tässä samassa maailman pellossa kasvaa hyvä siemen ja tuottaa satoa aittaan. Se sieltä käy myöhemmin esille. Mutta siellä on myöskin rikkaviljaa, lustetta. On tutkittu, että tämä luste on hyvin samannäköistä tämän vehnän kanssa. Ja se on niin samannäköistä, että asiantuntijankin on joskus vaikea tunnustaa, onko kysymys lusteesta vai nisuljyvästä, hyvästä viljasta, ruokaviljasta. Nämä molemmat kasvavat sekaisin. Ja isäntä sanoi, että te ette osaa erottaa näitä toisistaan. Kun jos te menette nyhtämään tätä rikkaviljaa, tätä lustetta, niin te saatatte samalla repiä ylös myöskin sen aidon hyvän kylvön. Sitten Jeesus sanoi hyvin koskettavan sanan. Jeesus sanoi, että hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Hän itse on hyvän siemenen kylväjä. Me olemme olleet varmasti itse kukin elämässämme sellaisessa vaiheessa, että sinä olet kylvövakkasessa ja sitten olet kylväjän käden kosketuksessa. Minun sydäntäni lämmittää jo tuo ajatus, että kun Jeesus ottaa valtakunnan lapsen hyvän siemenen käteensä ja kun hän viskaa sen maailman peltoon, niin meillä on kaikilla sellainen kokemus, että nyt on elämässä sellainen vaihe, että ei tiedä ollenkaan minkälaisiin olosuhteisiin, mihinkä minut viskataan. Mutta hyvän siemenen kylväjä, kun on Jeesus, joka on minun ylkäni, hän tietää, mihin hän minut viskaa. Missä minun kasvupaikkani on. Sisareni ja veljeni, sinä olet hyvä siemen, mestarimme, ylkämme kylvävakkasessa. On ollut elämän olosuhteita, joissa ei ole ollut helppo olla tämän kasvatusmenetelmän alla, että kärsimystenkin kautta ja kärsimyksiäkin Jumala käyttää meitä kasvattaessaan. Mutta lohduttavaa on se, että on myöskin ilmoitettu, että tämä kasvu tuottaa satoa. Se muun muassa tuottaa, niin kuin siinä roomalaiskirjeen 5. luvun alussa sanotaan, että se tuottaa kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys tuottaa koettelemuksen kestämistä. Koettelemuksen kestäminen tuottaa toivoa.
ahdistukset, joita Jumala sallii. Jumala ei kiusaa ketään, eikä ole pahan kiusattavissa. Mutta ahdistukset Jumala saattaa sallia omiensa elämään kasvatukseksi, kasvatusmetodiksi. Jopa kuritusta siellä sanoo hebrealaiskirje, että kurituskin on rakkautta ja kasvatusta. Ja olet tullut huomaamaan, kun tämä vaihe on mennyt ohi, niin elämäsi on jäänyt jotakin sellaista, jota et muuta kautta olisi saanut kuin tätä kautta, jonka hyvän siemenen kylväjä asetti sinun kasvupaikaksesi. Tässä lusteessa on sellainen ominaisuus, tutkijat ovat sitä mieltä, on sellainen maininta kirjoituksessa, että se olisi turmeltunut joku ruokavilja, leipävilja, että se olisi turmeltunut ja sen takia se on niin samannäköistä. Mutta sillä on sellainen ominaisuus, jos se joutuu meidän ruokavalioomme ja ruuaksemme, niin sillä on ominaisuus, että se on myrkyllinen ja saa aikaan pahoinvointia ja huumaamista. Hengellinen haureus ja yljälleen uskottomuus, se saa aikaa niin, että sillä tiellä menee todellisuuden taju ja huumautuu ja sokeutuu ja joutuu eksyksiin ja pois rakkaussuhteesta Jumalaan, sallimussuhteeseen. Jumala sallii, mutta Jumalan tahto on, että sieltä palataan parannuksen kautta rakastavan Yljän yhteyteen. Kihlattu yhdelle ainoalle. Pidetään tämä mielessä, vaikkei mitään muuta jäisi tästä kokouksesta. Ainakin tämä jääköön, että minut on Jeesukselle kihlattu ja minun tulevaisuus on valtava Jeesuksen seurassa. Ja me ollaan monenlaista lakien ristiriidassa ja lakiviidakossa ja aina tehdään uusia lakeja ja uusia velvoitteita ja niiden keskellä joskus saatetaan ihan väsyä. Minä en enää jaksa. Tämä pakanoiden mylläkkä on niin valtava, että minä en jaksa enää tässä. Ja moni uskova on minulle sanonut, että minä olen niin uupunut, että minä en enää jaksa. Mutta Herra tahtoo kohdata omiaan ja avata silmät ja palauttaa uudelleen uskollisuussuhteeseen, sallimussuhteesta uskollisuussuhteeseen Yljän kanssa. Nämä lait ja määräykset, ne ovat niin monenkirjavia niin kuin valtakuntiakin. Ja meillähän oli aikoinaan sellainen sopimus suuren naapurin kanssa, että ystävyys, yhteistyö ja avunantosopimus.
ja sitä ylistettiin ainakin kerran vuodessa oli sellainen kokous, jossa molemmat osapuolet oli mukana ja molemmat ylistivät tätä sopimusta. Ja sitten kun tuo raja alkoi avautumaan, niin sitten ruvettiin pääsemään käymään siellä naapurissa, mutta siellä oli niin toisenlaiset lait, että meidän piti uskovaisena soveltaa rakkauden lakia, joka on kaiken lainsäädännön yläpuolella. Ja meidän piti soveltaa sitä ja muistan sellaisiakin tapauksia, jolloinka oman tunnon uskovat sanoi, että niitä lakia on pakko noudattaa, niitä on noudatettava jo oman tunnon tähden. Mutta rakkauden laki menee maallisten lakien yläpuolelle ja tulee mieleen sellaisiakin tapauksia, että mentiin linja-autolla rajan yli ja sitten linja-autoon tuotiin vaatteita, uusia vaatteita valtavasti. Ja sitten joku, joka tätä asiaa hoisi, niin se sitten otti vaatekappaleen ja siellä 50 henkeä oli siinä linja-autossa, niin kahteli vähän, että no tämä sopisi nyt varmaan tuolle. Se vei sille ihmiselle sen ja sitten taas toiselle ja meillä oli kohta 3-4 päällystakkia oli jokaisella ja vähän muuta vielä lisäksi. Ja sitten annettiin vaan neuvo, että sinä viet nämä nyt rajan yli. Ja siinä oli laki sen verran jousti, että vähän niin kuin kyseenalaisen paljon sitä vaatetta aina oli sitten. Sitten kun mentiin rajan yli, niin siellä toisella puolella sitten nämä vaatteet kerättiin jälleen uudelleen. Ja mä muistan, kun olin sellaisella matkalla ja meidän perheväestäkin joku oli siellä matkassa, mutta olkoon sanomatta. Ja nämä vaatteet kerättiin säkkeihin, jätesäkkeihin. Ja niitä jätesäkkiä oli paljon. Ajatelkaa, 50 henkeä toi semmoiset ehkä 3-kertaisen vaatetuksen, mitä heillä oli matkassaan, niin toivat niihin säkkeihin. Sitten tuli siellä rajan takana jotkut henkilöt, jotka oli sovittu jo etukäteen, tulivat autoon. Nämä on julkisia asioita, vaikka joku ajattelee, että tässä nyt salaisuuksia palvelusta. Näistä on monet jo puhuneet, mutta tähän kohtaan haluaisin tämän rakkauden lain erikoisesti korostaa. Ja sitten tuli autoon väkeä, muutamia henkilöitä, miehiä, ja sitten tehtiin kaupat, ja ne ostivat kaikki nämä meidän ylimääräiset vaatteet. Ja sitten lopulta tämä myynnin tulos oli kirjekuoressa, ja se annettiin minun käteen sitten, ja sanottiin, että tuo henkilö, sinä annat tämän tuolle henkilölle, mutta kukaan ei saa olla näköpiirissä, kun sinä annat sen. No minä tiesin, mitä salaisuuksia vankilan omassa lainsäädössä ja siellä on valtakunnan sisällä vankilassa ja minä joudun itsekin ratsaamaan aina ja joskus kävi niin, että luottomies kärähti, kun sillä oli rahaa mukana ja siitä sitten oli määrätyt seuraukset. Ja tämä nyt tuli vain äkkiä välähti mieleeni. Mutta tämä raha kirjekuori tultiin minun käteeni ja tuolle henkilölle, ettei kukaan näe. Ja minä tein vaan sen, mikä käskettiin ja mielestäni onnistuin siinä. Myöhemmin sain sitten tietää,
että tämä rahat oli suunniteltu vankilassa olevien veljien perheille, joka oli yhteiskunnasta erotettu sillä tavalla, että ne ei saaneet työtä eikä naapurit saaneet auttaa. Ja siellä on sen valtakunnan lait ja sallimukset on sellaiset, että siellä toinen vahti toistaan. Siellä naapuri vahti naapuria ja sitten ei mentykään ihmiseltä itseltään kysymään, vaan mentiin naapurilta kysymään sitten joku siinä virassa oleva kysyi, että mitä sinun naapurille kuuluu, oletko mitään nähnyt ja oletko mitään kuullut ja sillä tavalla sitten nämä asiat pyöri. Ja sen takia meidän piti olla äärettömän varovaisia, kun mentiin luvattomalle alueelle, joihinka viisumissa ei ollut sallimusta ja kaikissa näissä piti olla äärettömän varovainen ja me rikottiin sen maan lakeja. Ja oman tunnon uskovaiset monet, ja niitähän me kaikki ollaan, mutta joillakin oli semmoinen periaate, että näin ei saisi tehdä. Mutta sitten kun saatiin esimerkiksi tämän työn tulos kuulla, että ne ihmiset olivat nälkäisiä ja eristettyjä ja heidän elämänsä ajettiin umpikujaan sen tähden, että he rakastivat Jeesusta. Että heidän perheenjäsen, usein se oli isä, oli vankilassa ja perhe oli jätetty onnensa nojaan. Kun minä sain tämän kuulla, että mihin nämä rahat menee, niin ei ainakaan sen jälkeen, en tiedä oliko epävarma sitä ennen, en muista, mutta sen jälkeen minä ajattelin, että rakkaus on kaikkien asetusten ja lakien yläpuolella. Nyt minä palaan takaisin tähän uskollisuuteen. Uskonto on sellainen luste hyvän siemenen ja hyvän hedelmän pellossa. Että se tuottaa valtavasti vaikeuksia sen takia, että se on niin oikean uskon näköistä. Mutta esimerkiksi Jaakob ja Juudas, Jeesuksen lihalliset veljet, velipuolet voisi sanoa näin, niin molemmat kirjoittavat tästä, että on sellaisia tullut teidän keskuuteenne, joilla ei ole henkeä, ovat sielullisia. Ja jälleen on tämä vertauskuva siellä, että on ensimmäinen Aadam ja viimeinen Aadam. Jumalan kädestä lähti 2 ihmistä, jossa Jumala oli välittömästi. Jumala otti maan tomua ja teki ensimmäisen Aadamin. Mutta hän lankesi. Ja Jumala antoi toisen Aadamin. Ja neitsyen siemen tuli polkemaan rikkikäärmeen päähän. Ja Maria sanoi, että miten minä voisin tulla raskaaksi, kun en miestä mitään tiedä. Niin enkeli sanoi, korkeimman voima varjoaa sinut ja sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan. Ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Ja Maria suostui. Maria suostui. Tapahtukoon minulle sinun tahtosi. Ja ensimmäisestä Aadamista sanotaan,
Hän kuoli Jumalan yhteydestä, kun oli tottelematon Jumalalle. Mutta viimeisestä Aadamista, vaimon siemenestä, tuli eläväksi tekevä henki. Ja tässä on se valtava ero uskonnollisuuden ja Kristuksen morsiusseurakunnan välillä. Ja me elämme seurakuntana nyt morsiusaikaa ja odotamme Yljän tulemusta. Me odotamme Yljän tulemusta. Ja hän tulee. Johanneksen ilmestyskirjassa siellä sanotaan tästä Yljän tulemisesta ja sitten morsiamen kohtaamisesta ja karitsan häitten alkamisesta. Hänen morsiamensa 38 käännös sanoo, että hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja 38 käännös sanoo myöskin, että se on pyhien vanhurskautus. Tämä Raamattu kansalle käännös sanoo, että se on pyhien vanhurskaat teot. Ja nämä kaksi asiaa ovat alkukielessä, niin ne ovat niin kuin rinnakkaissanoja ja ne niin kuin kahdella tavalla tuovat esille tämän morsiamen puvun. Ja se on uskon kautta vanhurskautus ilman laintekoja. Ja se oli Lutherinkin sanoma ja nyt minun täytyy, minä olen tainnut joskus moittia Lutheria, mutta nyt kun minä luin yhden sellaisen kirjan, jossa puhuttiin, kuinka Luther sanoi, että älkää kukaan sanoko itseänsä luterilaiseksi, vaan kristityksi, sillä Luther ei ole kuollut kenenkään puolesta. Juhana tässä mainitsi juuri tämän kristitty olen ja tahdon olla. Kristittyinä me olemme tässä maailmassa. Ja nyt tämä alue on hyvin myöskin ihmisiä jakava, että on erilaisia uskonsuuntia ja kirkkokuntia. Mutta tämä ei johdu, Jumala ei ole näin suunnitellut. Jumalan suunnitelma ei ole tämä. Monet sanoo, että on se hyvä, että on erilaisia kirkkoja ja kirkkokuntia ja uskonsuuntia, niin on kaikille sitten sellainen sopiva. Jumalan sana tuntee yleismaailmallisesti. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja paikallisesti paikallisseurakunta on Kristuksen ruumis. Ja Jeesus on paikallisseurakunnan ja universaalisen seurakunnan pää. Ja Herra tuntee omansa maailmalla. Ja Herra tuntee omansa myöskin paikallisseurakunnissa. Ja tämä paikallisseurakuntayhteys on hajaantunut tänä päivänä. Mutta tämä uskollisuus ja uskottomuus, niin tämä liikkuu juuri tällä rajalla, että tämä uskonto on elävän Jeesukselle vihkiytyvän Jumalan lapsen. Ne on vastakohdat. Ne on vastakohdat.
Ja uskonto menee yhteen maallisten lakien ja maallisten säännösten kanssa. Mutta usko Jeesukseen on enemmän kuin Mooseksen laki. Se on rakkauden laki. Ja viimeisellä tuomiolla, kun morsiusseurakunta on vihitty Karitsan vaimoksi ja 1000-vuotisen valtakunnan aikaan kuningasten kuninkaan ja Herran rinnalla on Kristukselle vihitty ja kiilattu puoliso. Ristin kansa-lehti on helluntai-kansan julkaisema kerran kuukaudessa ilmestyvä lehti, joka pyrkii raamattu-uskollisella opetuksella vahvistamaan seurakuntia ja uskovia ihmisiä. Lehti ilmestyy kerran kuukaudessa ja tässä keskiaukeamalla on tällainen irrotettava liite, minkä voi antaa lapsen käteen ja lukea yhdessä lapsen kanssa. Päätoimittaja on Juhana Lehmuskoski ja minä Arja Lehmuskoski teen tuon lastenliitteen, toimitan.